Tervetuloa Tuima TV studiohaastattelun pariin. Meillä on tänään vieraana täällä yksi Suomen harvoista elokuvatoimittajista, Kalle Kinnunen. Tervetuloa studioon ja mukava kun pääsit käymään. Kiitos. Ihan ensimmäinen kysymys. Kalle, minkä takia otat elokuvat niin vakavasti? No joskus teini-iässä monien, monien tota, muiden niin kuin tällaisten hyvin lähes pakkomielteisten harrastusten, harrastusten tota jälkeen niin jotenkin löytänyt elokuvat, elokuvat sekä, sekä niin kuin kokemuksina että jonkinlaisena niin kuin, äm, asiana, johon voi todella uppoutua, uppoutua ja jolla, jolla voi tota täyttää aukkoja sielussaan. Niin. Tota, äh, tällä tiellä sitä sitten edelleen, edelleen ollaan. Kerro lyhyesti, miksi sinusta tuli nimenomaan elokuvatoimittaja, eikä vaikka joku muu elokuva-alan toimija? Miksi ettei itse elokuvia mä en, Mä en osaa sanoa, sanoa oikeastaan muuta kuin sen, että mun tie oli, tietäähän tota, ammattiin oli, oli tavallaan niin kuin sattuman kautta. Äh, mä, mä en tiennyt niin kuin lukion jälkeen oikeastaan, että mitä tekisin. Elokuvaharrastus oli vahva, mutta koulussa oppilaan ohjauksen tunneilla olin saanut kuulla, että, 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 että niin elokuva kriitikon työ ei edes ole oikea ammatti. Ja tota, mä ehkä koin sen elokuvan tekemisen ja sen niin taiteilijuuden jotenkin vielä etäisempänä tai jotenkin vielä, vielä niin kuin ehkä pelottavampanakin. Ja, ähm, sitten mä ihan, ihan tota noin, niin, kuitenkin oli, oli jonkun verran tota kirjoittamisen suhteen harrastuneisuutta muutenkin ja päädyin sitten opiskelemaan vuoden, vuodeksi tuonne Laajasalon opistoon, opistoon tota, nimenomaan tiedotusoppia ja journalismia. Ja tota, sen aikana sain sitten ekoja free hommia ja sekä, sekä tota, e sen verran kokemusta, että, että, että se jotenkin lähti, lähti siitä ja missä missään vaiheessa ei sitten tullut mitään tämän TV-maailmanlehden, mihin sillä aloin kirjoittaa, niin se, sen verran hyvä elanto siitä sitten tuli niin kuin täysin, täysin niin kuin kouluttamattomalle, mutta elokuvista innostuneelle, innostuneelle että, että se, sille tielle sitä sitten vähän niin kuin huomaamattaakin jo jäi. Mitäs sinulla on kuitenkin nyt yli kymmenen vuotta tässä kokemusta elokuvatoimittajana, niin millä tasolla tämä elokuvajournalismi mielestäsi on Suomessa? Kyllä se on, niin kuin, se on sillä tasolla, mitkä resurssit sille on olemassa, että kyllä tässä maassa on niin kuin varmasti se varsinainen ongelma on niin kuin kulttuuri, kulttuurijournalismin suhteen siinä arvostuksen, arvostuksen ketjussa, että, että, että se ei ole millään tavalla Tavalla tota, niin kuin, ainakaan parantanut asemaansa, että et, et lehdissä on vähemmän tilaa, tilaa ja niin kuin vakavalle elokuvakirjoittamiselle on niin kuin, ehkä, ehkä niin kuin jostain syystä koetaan, että olisi vähemmän tilausta. Mikä on mun mielestä se outoa, koska ihmiset kuluttaa mediaa, elokuviakin enemmän kuin koskaan ennen. Et se Mä määrä... Netflixit tullut ja elokuvia katsotaan ihan järjettömät Elokuva, elokuva menee paremmin kuin yli 30 Joo. vuoteen. Tämä on oikeastaan niin jatkuva kehitys on ollut niin vahva, että, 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 että niin se, vaan, se vaan petraa sekin sektori. Että siitäkin joskus sanotaan, että elokuvateatterit on auringonlaskun ala, mutta se ei todellakaan pidä paikkaansa, että nämä digi, digi tota edistykset vaan, vaan lisää tapoja katsoa elokuvia. No, mitä kulttuurikritiikin arvostuksen nostamiseksi pitäisi tehdä Suomessa? No, se on hirveän hyvä kysymys. Tietysti parempaa kritiikkiä ei tälleen näin, mutta, mm. mutta eihän se yksinään riitä. Mä luulen, että jollain tavalla nimenomaan digitaali, digitaaliset edistysaskeleet tulee vaikuttaa siihen, että kyllä niin blogeista on jo, Mä arvioisin, että Muistelen, että joku, joku 6-7 vuotta sitten, niin ää, ja nimenomaan elokuvista blogikirjoittaminen oli Suomessa aika, aika ää, oli hyvin vähän, vähän ja tota, se oli aika paljon fani, mutta nykyään on jo aika monia sellaisia kohtuullisen kiinnostavia blogeja. Tosin ne elää ja kuolee, mutta mä luulen, että, että se tietyllä se muutos voi tulla ihan muualtakin kuin niin sanotuista suurista mediataloista. Mitäs sitten tota, kirjoitat tosi moniin lehtiin elokuvasta, esimerkiksi Suomen Kuvalehteen, jonka alla sinulla on myös tällainen ku kuvien takana blogi. Sen lisäksi kirjoitat IMAGEen, STTlle, iso isoihin lehtiin ja medioihin. Niin tota, onko tämä sinun valtasi jotenkin jo liian iso? Sitä on itse hirveän vaikea arvioida, että mitä valtaa sitä on. että että se on ehkä enemmän, että se voi näyttää siltä, mutta sitten jos mä mietin, että mikä on vaikka, mikä saattaisi olla ihan suurimmissa fantasioissakin se, että mikä oikeasti on yhden kriitikon, kriitikon nimenomaan vaikutus siihen, että vaikka että katsotaanko jotain elokuvaa tai ei katsota, niin, niin kyllä se, kyllä se, aika, aika pieni on. Et ehkä se on sellaista, että voi jollekin, jollekin festareilla estettäville elokuville, niin tota, kirjoittamalla niistä, ja, ja että se tietyllä tavalla se festari kävi ja yleisö semmoinen, niin elokuvista aktiivisesti lukeva, hyvin pieni mutta aktiivinen jengi, niin se saattaa just olla samaa porukkaa kuin mun blogin lukijat niin paljon, että sit voi olla joku, niin kuin, että jotain näytöksiä ehkä myydään paremmin, ehkä jotain niin kuin loppuun tai jotain, mutta kyllä se semmoisen niin kuin, että se, että se vaikuttaisi oikeasti kaupallisessa levityksessä oleviin elokuviin, niin, niin tota, en mä usko, että yhden kriitikon vaikutus siinä on koskaan varsinaisesti merkittävä. Ehkä jotain kerrannaisvaikutuksia voi olla, että jos, jos niin kuin intoilee tai haukkuu, niin, niin se siinä saattaa tietämättä vaikuttaa sit toisten siihen, miten toiset katsoo tai kokee tai kirjoittaa jostain elokuvasta. Mutta sitä taas ei kyllä todellakaan voi tietää, että mikä, mikä vaikutti mihin. Sinut tunnetaan aika raflaavasta ja sanoisinko ei-akateemisesta tyylistä. Otetaan tähän pieni esimerkki. Tämä on noisesta blogikirjoituksesta. Sitä mä käsittelen autolla Nepaliin uutuuselokuva. Elokuvan keskeisimmät tekijät ovat helluntailaisia. Asia ei, ei, itse elokuvasta tuoda suoraan ilmi, mutta jotain voi päätellä esimerkiksi siitä, että ripuloivan kaverin puolesta rukoillaan. Elokuvassa kuultava musiikki on kristittyjen taiteilijoiden esittämää. Matkaan viitataan tihtävänä. Ja matkakertomuksen katkaisee loppupuolella hyvin yllättäen nähtävä helluntailaisen pikaluistelija Mika Poutalan haastattelu, joka ei liity mihinkään paitsi siihen, että hänelläkin on ollut vaikeuksia matkallaan. Ää, miten perustelet tällaiset vihaiset arviot? Ja oletko todella näin tuohtunut, kun tästä voisit kuvitella? tähän ei siis arvio, vaan tämä blogi, blogiteksti, eli, eli, blogi tarkoittaa verkkopäiväkirjaa. Ja, ja, blogissa on se mahdollisuus, että me voin käyttää ihan erilaisia, eri, eri tota, blogimerkinnöissä erilaisia tyylilajeja ja vähän sen mukaan, mikä on fiilis. Tässä tapauksessa ähm, koin, että niin kuin näin, näin äh, juuri tuota, kirjoitin tuon aika pian, pian tota, nähtyä niin tänne kyseisen elokuvan pressinäytöksessä ja, ja koen, että se on sellainen leffa, joka on niin matka, jonkinlainen matkavideo video tota, ja ä, hyvin, hyvin amatöörimäinen ja ennen kaikkea niin hirveän pitkäveteinen ja koitin löytää sitä syytä, että miksi tämä on pitkäveteinen ja, ja mik, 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 miksi, tämä ylipäänsä on tehty. Ja, ja tota, syy tuntuu löytyvän, löytyvä siitä, että se on niinku tällaisen merkillinen yhdistelmä, hyvän tekeväisyys, halua ja, ja sellaista some-sukupolven Ä, niin kuin tiedostamatonta narsismia, että kaikki mikä mua, mulle tapahtuu on kiinnostavaa. sitten se yhdistyi tähän, tähän tota helluntalaiseen tulokulmaan, jossa tämmöinen hyvän tekeminen jotenkin sinänsä ä, ilman minkälaista siihen kohdistuvaa kritiikkiä tai siihen, että miten tämä, minkälainen tämä elokuva, jolla koitetaan niin kuin jotain hyvää viedä eteenpäin, että kuinka, kuinka, se onkin itse asiassa tosiasiassa todella narsistinen, narsistinen teos. Niin, niin tämä herätti minusta sellaista ei mä, iso tuottumusta, mutta kun laittaa peräkkäin niin kun ne kaikki tällaisen, tällaisen tota, teoksen niin kun tiet, tietynlaiset niin kun ongelmat ja tietyn semmoisen niin oma hyväisyydenkin, mikä siinä, siinä on, on, niin tota, se teksti, se asia vie vähän niin mukanaan. Ja, ää, olen Tapana on kyllä se, että ei, ei sitä niin mitään julkaise lukematta sitä muutamaa kertaa, kertaa itsekin uudestaan, että kyllä tässä niin kuin harkintaa on nuoret. Kuinka monta elokuvan tekijää sinä olet suututtanut tällä kärjekkäällä kirjoitustyylillä? Aivan, tämä ei niin kuin hirveästi eronnut siitä tyylistä, mitä sä yleensä käytät, <coughs> vaikka sä väitit, että tämä on niin kuin blogi kuitenkin. No tavallaan mä luulen, että oikeastaan niin kuin arvosteluissa... Um, Siinä on tietty sävyero, jos kirjoittaa niin kuin ihan selkeästi niin kuin arvostelua. Uh, mutta siis elokuvat tekijöistäkin blogissa tai siitä en tekijöistä, vaan siitä mitä he ovat tehneet ja mikä se vaikutelma siitä on, niin kirjoittanut kärkkästi, niin kyllä siis varmasti on monia, jotka on suuttunut, uh, Mutta tämä on taas vähän tämä, että jos niin kritisoi, niin on tämä. Ja jos siitä joku suuttuu, niin, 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 niin sit täytyy niin miettiä, että onko se vika siinä kritiikissä vai, vai, siinä, vai, vai, vai onko se semmoinen se koira älähtää, johon kalikka kalahtaa tyyppinen tilanne. Aivan. Okei, okay, tänään puhuttiin Tuima TV:ssä siitä, mitä on hyvä elokuvajournalismi. Siitä kanssamme oli keskustelemassa elokuvatoimittaja Filmihullu Kalle Kinnunen. Kiitos seurasta. Kiitos seurasta. Kiitos. Kiitos.